Hilvi, niin hampaton läski on täällä nyt syömässä pönpönin rotan rykäisyjä. Ja kirpeitä hedelmän makeisia salaminakkijauheilla. No niin, teemme sitten onko ne kirpeitä ja hedelmäisiä. Täällä on eri värisiä. Otetaanpa sitä aika keltainen ensiksi. Se on ihan sillä sitruunamilli. No ei tämän tähän älyttömän hirpsakka ole. Ihan hyvän makuinen. Sisältäkin tulee salaminakkijauhetta. Salaminakki on ihan ok makuista tuolla sisällä. Muita färejä täällä on. Täällä on sitten tämmönen oranssi. Mikähän maku tämä? Täällä ei ole sanottu. Olisikohan tämä sitten ollut, onkin yritetty appelsiinimakua tehdä tästä, mutta tämä oli vähän kyllä semmoinen hyvin teennäisen makuinen. No ei tämäkään paha ole, mutta hankala oli sanoa, mikä maku siinä. Ja sitten täällä on kolmantena on ihan tämmöinen. Ei muista. Tämä on semmoista lakritsisalaminakkia. Ihan hyvän makuinen, mutta on tässä vähän hedelmänkin makua jotain. No, tämä on ihan maukas. Nyt jotenkin tulee vähän semmoinen aavistus saippuamainen maku. Voidaan ottaa nämä kaksi muutakin makua vielä suuhun kerralla, niin nutkutetaan kaikkia. Joo, tälleen, kun kaikki maut on suussa, niin tämähän on hyvin maukas yhdistelmä. Pitkäkestoinen pussiko yhden säärän välin lutkuttamissa menee puolipäivään. Tässä on muuten aikaa, kun on viimeksi rotarykäisiä syönyt. Näitä tuli silloin joskus, olisiko ollut
ihan 90-luvun alussa. Rupesivat ihan telkkarissakin mainostamaan Bonboni pussukoita. Mitäs niitä muita oli? Tuli jotain murkunliruja oli. Sitten taisi olla joku pieruversiokin. Niitä oli semmoisia pyöreitä tarroja oli myöskin, mitä taisi R-kioskelta saada silloin 90-luvun alussa. Niitä tuli liimailtua aina. Tulee tää tämmönen ihan hyvä yhdistelmä on hedelmää ja salaminakkia, jos semmoisesta tykkää. Tää varo, kun tulla vähän nytten teräviä palasia, ettei ientä repäisi auki. Vielä pieniä palasia suussa. Loppupalat on vaikeampia, kun ei piti nielastakaan, ei tukehu. Tämä antaa vaan sulaa. Noin. No mitäs näille voisi antaa? No kyllä näille voisi antaa 3,5/5. Ja sen verran ihan makoisia olivat. Mutta jotta ruokani olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni pian herkut mansikki sili juoma. Oi. Tekipäs höpö. Noin, hyvät päivät. Se on morjes.